Se voi olla jopa toi Berberilanda. Huusas mikä. Niin se voi olla. Oliko sinne mitään muuta yllätyksiä? Ei. Ei. Chinese sugar daddy. Indeed. Nehän nopeat raivot on. Ne on kyllä aika yllättävän kovia. No miksi vaan? Onko otit nopeampi? No niin. Sanoinko sitä? Sanoin, että ne on yllättävän kovia. No, siis no joo, mutta siis että on melkein mobiileen laiva. Niin. Ja jos tulee joku Berberikki, niin tuu Floodiland. Se on ihan kauhean. Voi olla. No, mutta se pitää taas. Toista jos meillä kellään fronttidokkoja, niin hän voi ihan rauhassa mennä FC. Älä nähdä sit sieltä. Pitäis kootata. Ei, mutta siis tarkoittaa, että ne voi niinku jästetä vaan nähdä sit keskellä. Niin. Mä kyllä teen niitä karavelle, jos mut ei jotain vettä. Mä en tee mitään. Joo, joo siis. Mutta boomista vasta sitten. Joo. Nähän tappaa melkein kaiken. Tämä tappaa kaiken. Paitsi Fidesipit. Mä teen backdogan tietenkin. Mulla on tosi vähän. Olikin jo huono kartta. Otaaks restartti? On kyllä vähän huono. Edes on metsi. Jossain kilos on päässä. Mä oon sit scoutit olla. Mulla ei yhtään muuhun väliin. Pitäisikö mun vetää vaan vähän fronttiin sen dogin? Ihun te löysit. Olisikin ovella. Ai et menee pelastaa sen. Ne. Mä osan sen. Ei mukaan sitä. Äiti sieltä kuitenkaan. Veihtimättä. Vaikka veihtimättä. Jaa. Puin. Gagnismättä. Veihtimättä. Puin. Timberhochvandi. Timberhochvandi. Jaa. Jaa. Vilret. Puin. Gagnismättä. Timberhochvandi. Ushasmättä. On Wolfi. Jaa. Toivotaan, että teetään. Sen toivomista kuuluu. Puin. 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 Jaks. Timberhochwandi. Puin. Gagnismatter. Puin. Timberhochwandi. Veithi mathar. Ho. Bwyn. Wushas mathar. Bwyn. Veithi mathar. Bothodd. Ja. Veithi mathar. Bwyn. Ja. Bothodd. Ja. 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 Bothodd. Mille. Alpa. Bwyn. Rhe. Bothodd. Ja. Kind of bastard. I should be really bad. That's a one out for forever. Toi mun muu vele. No vissi mun, mä en ole löytänyt mun vele. Okei. Puin. Timberhochwandi. Jaa. Veitti mä fär. Puin. Bothod. Ho. Altti lagi. Ho. Pitäis ne käydä hakemaan ne kuvi huuskootti länneen vielä. Mitä?
Oliko teilläkin 8 vai molemmat? 6. Mä olisin siitä uskonut. Mä laitan yhden lisää. Joo. Yks niistä on mun. Joo. Se ei kuulu mun laumaan. Mitäs mielessä kannattaa transporttaa peluja, kun mä en niin nopea yli. Ehkä mä lähden sille. Tää on kyllä tosi huono mappi. Tee se spottia ajatella. Entään nää huolet. Puin. Timber hafandi. Ja, bothos. Veithi mythyr. Ho. Gagnus mythyr. Bothos. Ja, uusas mythyn. Veithi mythyr. Mä tein ihan pihaa. Tuolla, joo, skotti. Mä tein parra. Kaks skotti. Parin kyllä. Bothos, kuin. Ho. Ja, timber hafandi. Kolm skotti on. Vähän liian turhaa. Mikä siihen tulee parra? Parrakki. Joo. Onks ruuvi menossa FC vai pitääkö mennä feudulle? No ei kai feudullista pysty mennä kuten. No joo. No pitää vetää pulvon nyt vai jotenkin. Sinun skott. Se on feudul, mennään pois. Timber hofandi. Alti lagi. Timber hafandi. Usas mitä? Uaselanda tai Berberi vai? Portugali. Yks. Puin. Eli Portugali. Ho. Usas mitä? Usas mitä? Ho. Kaks skottia tän. Usas mitä? No kolme skottia tappu olemassa. Joo, nähden. On kohta uppo. On darkki skott. Mitä soppii mennä? FC Longbot. Altti lagi. Usas mitä? Ho. Kusas mitä? Bothos. Puin vilei. Nama mathar. Ja. Ei kannata liikaa vesti. Puin. Bothos alti lagi. Kusas mitä? Tavilu. Tule speare. Mä lähetän heti speare esimerkiksi. Mä pääsen uudelleen. En pärräki. Supi takas. Ei. Näitä dopittu. Bothos. Puin. Mä ne loitsivat jokin jo. Mä en tee liikaa parhaa. Mä pääsen kyllä F-seen. Pääsen sitten F-seen. Vastella sitten cleanin. Täällä on kyllä rannassa. Tentoon. Täällä on Fargalleita olemassa. On ok. Timber Hofmann. Vilek, Gagnus Mathar. Guinat. Nama Mathar. Bothos. Alti lagi. Nama Mathar. Ja. Timber Hofvandi. Usas Mithar. Hor. Suppe. Mitä? Suppe herätys. Oho. Kulta. Ja.
Tän tee sen. Mä oon saanut viviltä paljon piloja. Ne lähti pois. Tässä jääkin. Onks tuolla Fargalleita? Mä tuun suojella sun laive. Joo, alkaa kello on kohtia takaa. Olisin kolmen pelaajan lämpi siis. Oh. Mitä? Joku kahden pelaajan lämpi. Onko oikeesti? Olen videon scoutsi. Vimpi lähti pitää kiinnata ennen kuin tulee pahempaa. Tämä tekee turni toi. Tai tekikin. On menetty vähän pilu. Piluimissa. Siellä on muuten miljoona scoutsi. Täällä on ne pilu. Nyt pääsee sieltä heti läpi. Torni. Siis tossa niin pääs. Minä olisin, voisin cleanaa nyt. Mennään vissiin maksaan päin. Maksussa varovain. Mitkä? Arsut tulee, tuolla on scout. Ja varmaan tulee pelot arsut sinne kanssa. Missä ne on kaloja? Niin Hyvillä on tuolla kalottaa ainakin. On siinä frontissa kello. Mä tapan kerran sen kanssa. Mä tapoin tuonne Portugalin. Mulle jätä on takana. Mä otan bus kakkosta. Saipa kiinni. Otan bus kakkosta. Se, joo, se muna. Sä ette myös scoutit eri suuntaan. Skootit on vielä jossa. Tulee vähän ongelmia tää, täällä on paljon tota kalleita ja... Siis farikalleita, kertoisat. No niin, itse länti on käytännössä pois. Laitan vaan Villenys pyörittämään. Ruben, suhun tulee takaa paljon lombotta. Mä jahtaan niitä, mutta ne tulee sun. Keltä ne menee kalleet? Pystyykö se ton tornin kliinas? Joo. Mulla ei sit oikeestaan kalleen hyvää puhua. Mulla on kyllä tankasti defendaa tota bändiä. Vai ihan hyvä. Mulla on kyllä aika paska. Jos ollaan transporttia. Mulla on transportti täällä, mutta mä en tehty päästä sinne siksi. Otan uusi. Paro laive, mulle tulee laiveksi. Husasmifer. Ja, Husasmifer. Husasmifer. Se lämpikuori, tai se kilukuori. Voisi annettaa varmaan uuden, jos se haluaa.
Täällä on paljon farkallita. Mä koodan hunttan. Tuolla on vuorokalleita paljon. Mikä veden tilanne? Mikä siimpille meni päästä videon? Mikä me ehkä kaartee se limpille? Täälläkin. No kaikki cleanattu. Ei niillä ole mitään. Mä tuun tonne laivun. Maksaa aika kova pain. No se onkin sun noin. Ei mitään. Mun pitää mennä cleanaa, tänne tuli kyllä kuusi muuttu tossa. Ja se on vielä stabletti tuo. Ei ollutkaan vielä lopettanut, joko impil. Joo, impil. Miksi? Mä pääsen klikkaavasti kohti. Mä en cleanaa tuon kaikille. Maksaa hoitaa sen lämmössä. Palalla on kohti. Täällä on vielä siis munkkipuski tulossa. Tim Timber Hochwandi. Munkkimango. Mä klikkasin vasta nyt Simbil. Ehkä jotain omia munkkia. Mä en tiedä paljon mä haluun lisää investoida tuohon puskiin. Kyllä sä haluut cleanata se. Sä oot ainoa, joka menee vettä. Joo, eli tätä on puhuta. Veden sitten. Tänne tulee sille konvertoille. Jep. Kyllä me voidetaan. Pakko voi. Tunt kiinainen on vuori sieltä takaa. Missä ne menee? Onko siitä paljon? Jossain tuolla kymmenkunta. Mä tuun vastaan niitä, ne saadaan. Te ette tarvii vedessä apua vai? Ei, ei kai. Ville dominoi siellä ja mä kuolen, niin ole haukka. En mä kuole. Tuolla on mun poru, mä tuun vastaan. Miten maksa menee näin nyt? Näkin minua sen kautta, kun mun on. No mä kiinaan nyt kun toisen baby. Hyvä. Mulla on nyt 100 pottia muutenkin. Ei vissi ite puumannu taustalla kauheesti. Oot sä ok, Tonka? Ei se oo pahamaks, sä teet vaan kuorttoota niin se... No ei mitään, ei mitään, ei mitään. Täällä on heilit ja ländit. Sanoi... Laivastat seistää mua. Niin... Mä tuun tuonne kohta vaan boardia, niin mä pystyn ottaa. Aini voi impireistä. Jos sä saat Ville tonne vähän... Mä lähetän sieltä toiseen. Mut tulee tuolta. Joo, joo, joo. Ja edessä on kanssa.
Mä trapadan, vaikka vai sä voit johtaa meitä. No. Mä menen estää sen minne. Tee joku vasta towersiin tai jotain, mä joudun mennä. Mulla on jotain se. Sillä on vähän enemmän laajalta. En mä tiedä. Onkolta. Mä en pysty. Mä etkä juikin sen samaan. Läntää jotain kondoka siihen. Mä tuun tributtaa sen linnan kohta. Mut voi transporttaa ihan kohta. Onks meidän ländi hallussa? On, oma ländi on siis. Tää on tää osa. Muuten katon. Tuosta vielä vissiin jouvaan näin vedessä. Karavelit olis kovin vedessä. Joo. Pelkkää lukkia on vedessä. No ei, mennään sit luo. Oot sä maks mennä simpeli? Oo, mut en makaa hyvää kun. Taas treidan kans. Toi on niinku, jonkun pitää cleanaa tämmöstä yksin. Onks Rubenilla mitään landiarmea? Mä voin tehdä tribuja sinne siis. Saaks sä suppi tehty? Siis mä saan tehty tribuja, mut en mä voi mitään landiarmea. No voin mä tehdä kavaa, voin tehdä kavaa. Mä en mielestä löytä vettä ennäköisesti. Tää cleanaa landiviä. Tää on aika niin kovaa vettä. No helpompi mun on jatkaa vettä, kun mennään landiä. Joo. Hänellä on rameleita vaan landiä. On pelkkiä treboja linnun. Varastettuna. Rebutsu. Tuo kanta kestää pelle. Joo, tänne trakkitee Land Armeija. Kava osa. Mä teen kavaa. Kava. Kaks kiveä saa sitä. Onks ihan turhaisuus? Miks mä teen kavaa, kun mulla on kanootti? Pystytsä sua tribu? En. Voit sä repaa? No, tulos. Oh.
Mä tykkään siitä, että mä teen kavaa. On kanunas nyt se. Saako... Et sä voit tehdä mitään skirmaa? Cat cleanaa. Me sään tapat noin kaikki. Sä voi mennä linnaan. Tapaat vaan ne, niin mä rebuudan ne linnat pois. Joo, ei noja selittää. Joo. Olisin, jos mä olisin ollut sen, niin mä olisin mennyt linnaukseen. Ei, laittaa vaan. Laittaa vaan. Mä en saas mitään tapettu. Jätä kuppää. Käyttäkää teidän laivoilla. Mä lähetän tribute eteenpäin, suotko? Mä tuntekin linnan sen. Sit täällä on koko ajan kaikki. Sen on, sen on tykkejä. Me tappat tykit. Älkää tuu kun niin panikista. Kaluttaa vettä. Koko ajan vettä. Rupeaa tää kanua. Mikä tästä? Jos se tappaa tälle jotain, mitä se massaa pienennä, niin sillä tulee toi produktio-ongelma. Mä lähetän nää tributit. Katsotaan botte. Mä näytän lompotteen. Mitäks mun tää skirmut? Mä teen nyt jotain. Kavaa vastaa kanaa. Hyvä kai hyvä. Mä saan ihan liikaa samaa aikaa verrattuna mitä mun tarvissa on. No mä teen. Tuun tappanua. Miten meillä menee muuta? Ne ei pysty ainakaan tradeaan, mulla on linnoja niitä. Joo, on miljoona laittika vaan, niinku mitä laittaa. Mumbo. Onks joku ruokaa? Mulla voi laittaa. Mä tarvitsen puut. Talo siis jos saa roskuja. Kuka meillä pelaa vettä? Mä. Ja mä teen skirmoja kans tänä länkyä. Mä teen PPT. Tänne siis. Tänne tarvii jo. Mun pelaamaan tätä lämpiä vastaan. Mulla ei oo unitteja siinä. Hyvä, mä tää arvoin. Joo, puske mua vedessä aika kovaa. No. Se ei oo niin. Mä tein skirmuun sinne. Mä oon tekee vetsä. Mikä pitää pottuus? Noin PPD pitäis ottaa. Mä teillä ei kummallakaan olisi sinne, jotka on. Ei oo, ei. Siis Proven, pelaa täyttä tota vettä. Ei oo siis tota vastaan, sun pitää olla se. Mitä? Mitä mä kyllä? Tee skirmoa toi jotain. Rusaa. Okei, mä teen. Mä teen arpaa. Mä teen pikemmin. Ei me voida tulla ottaa sit joo. Vieläkö siellä? Watsaville tää pari kallad. Ville, mene takas veteen. Mene takas veteen. Sitten kun se on Ako. Mulla tarvii puuta. Jaa, laille tuli paikas jo. Tää on vähän ongelma. Niinhän se.
Mitä? Osaarilaisen. Mulla ei riitä resursseja. Ai mennä sotta mun kuulu. Varas mehe tosta vaan nyt jo. Ainakin noin resursseja. Mä oon hito jumissa, nyt kun mun rakennusten kaataa. Tänne tulee Fairberg. Mitä meillä puuttuu halpusta? Kuka voidaan halpu maksaa? Ai kulta. Hushashmither. No, näyttää aika huono. Joo. Se jää tännekin pukaamaan. No, eikö? Okei, okay, eikö? Sitä on niin paskaa, kun menee fronttia puolettia jonnekin ilmaan. YG, olet me oltiin jo voidut. Tuli niin huono, että on. No, näissä nähtit puskee sieltä mun pasea tuolta ja en mä sitä pysty greenaamaan. Miksi meillä on noin läskin saari? Meillä on jotenkin paljon ohkaisen. Vai onko? No, aika saman muotoinen nää. Ehkä vähän pitempi tuolta. Toisaalta paladinin pusku pysäyttää ihan täysin. No siis mä jotenkin
en mä tiedä, mulle sanottiin, että tämmönen karavele ja sit mä ajattelin, että jotenkin se ländi on siellä hallussa. Siinä olisi tarjonnut viikingin segerammia vaan, niin se olisi pyyhkästy alas. Jotain arbaramia tai jotain, niin siellä olisi mennyt. Mä tein vaan kavaa niin kuin arpaa vastaan. Mun olisi pitänyt itse vaihtaa arpaa aikaisemmin, mutta mä en kyllä ollut niin kuin ihan selvillä, että mitä piti tehdä. Olisin vähän passiivisesti ehkä. No huonohan se on, jos mä joudun alkaa keskittyä siihen blendiin täysin. Samalla kun vedestä tappelee, tosiaan ei tuolla nyt paljon joudut tapeltavaan. Ne lombotit oli aina niin kuin täällä jossain edessä ja takana. Raidailee. Siis vetikö ne tuplaländiin, siis punainen ja Vivian Lyx veti ländi? Mä kliinasin se ihan täysin. Mä ajattelin, että peli oli jo voitettu siinä kohtaa, kun niillä ei ollut enää mitään ländillä. Joo, no täällä Bumbuumi otti damaa, koska Paladin tuli suoraan farsipelä mun kaloihin, kun ne oli molemmat vesipelaajat täällä. Niin, sä olit yksin kahta vastaan vedessä vissi. Niin, siis vain ongelma oli se, että mä menetin vähän siis kalastajia Feodorilla. Niin joo, pääs nopeasti impin. Ei se sille ollut kyllä kauhean ratkaisevaa. Ville oli aika hyvä tilanne sen takia, kun täällä oli kaksi. Villeetkin meni alussa liikaa viluja ehkä siihen bändiin. Mä oon täällä kuollut kuin joku yksi tai kaksi. Joo, mut hyvin kyllä palautu. Toihan näytti siis tosi hyvältä. Mä ois vaan pitänyt varmaan mennä rankemmin viettä vielä impille. Vaikka no oli mulla hyvä holdi niitten ländille, et ei tarvi kaksi pelaajaa puskemaan sen taas takas. No. Niin, en mä tiedä, että os, siis eihän se sun vesi ois tehnyt oikeastaan mitään. Ei siis, no ei kyllä. Se ländi on hyvä. Paladin ländin ois pitänyt tehdä mitään. Mun mielestä. No kun ei sitä ollut vaan kukaan kliinaamasta, sehän ihan rauhassa, mitä hän selvisi. Miks ei ollut? Mä sun se ois pitänyt tulla kliinaamaan. Jostain tuolta toisaalta puolelta karttaa. No, niin kun sä pelaat ländiin ja... Eiks Maksalla ollut chanssiä mennä F-iitä ja sitten treputtaa se pois? Ei, se on boomannu. Se vetää paljon nopeammin kuin minä. Se olihan mä menossa niinku impillä, siis... Se oli paljon parempi eka kuin mulla. Se supi jotain... Se sai 7.5 swingia tuohon. Okei. Okay. Joo, se... Okei. Okay. Ai niin, me halutaan swingaakin. Ei hitto. No, miksihän on kaikkein paras eka tässä pelissä. Ei oo Slingas 25 tonnia. Siis joo, Slingas Lyxia ja Paladin. Ja Vivia. Oho. Lyxia eniten. Joo, se oli kyllä kova. Ja mä sain skouteella ihan hirveästi viluja Viviltä. Joo, siis sen ton Slingenhän takia toi pusku, niinku se sai noin paljon linnaa ja junittia ulos. Mut sitten me tehtiin vähän semmonen puolikas puolustus, että en mä ainakaan, mä aloin tekemään vaan skirmeä, mut ei ne riitä loppujen lopuksi. Sama kun tekee vettä samaa. Mä siis ois kyllä klinnaa silloin, kun se on vaan yks linna. Kun se pääsee linnoittaa se kunnollista on vaikea olla. Me ei sitä edes pystynyt klinnaa, kun niillä oli vesikontrolli siinä. Niillä oli ne longboatit siinä niitte frontissa. Nää on ihan vittumaisia. Mä laitin mun knitut jossain vaiheessa sinne, ja sitten ne kaikki suli sinne Longboatin sateeseen. No sillähän se sai sen linnankin pystyyn, kun se oli Longboatin suojelmassa. Sitten mut pyydettiin kliinaasta, kun siellä on miljoona Longboatia. No ei siis kliina ne linnat ja kaikki. Eihän sillä ole mitään väliä, että se on toisella puolella mappia. Jos sä pelaa sitä ländiä, niin sunhan se pitää... Oita ei niinku vedestä voi mennä. Kestää niin kauan tullu sinne. No, lähdet vilut sinne. Ei ollu handcard. No joo. Joo, toi slingi ja toi ländi oli kyllä mikä voitti. Toi vetän tosi kova boomin settiksi. Jep. Olisiko mun pitänyt slingaa jotain? Ei.
en usko. Silleen. En mä tiedä, olisiko se auttanut. No siis kyllä, sä, jos sä olisit saanut tommosen genokanuutti husaripallon tonne, niin olisin se ollut hyvä. Joo, ehkä jos Swingillä olisi tehnyt husaria ja kanuutteja, niin olisi voinut saada paremman puskun. Säkin olit kuitenkin kahta slingattua pelaajaa vastaan. Niin, niin. Ne keskitty siihen täysin kahdelle. Hävit. No joo, ei voi mitään. Yksillä oli viluhai 7. Sillä oli 4 feitoria. Joo. Ai niin. Kannattaako Portugalille spuumata, kun voi mennä vaan feitoria? No ihan noin se tehokkaat kuin vilut. Opin suhteen. Ja, mutta jos menee nopea imppi ja sitten tekee ne feitoriat, sitten ne voi myöhemmin deletoida vielä vilujen tieltä. Niillä saa silleen niin kuin boostattua sitä ekoa tosi nopea. Joo, no joo. No, hyvät pelit. Mä menen. Ensi kerralla paremmin. Joo, GGS. Moikka. Moikka. Morjens. Okay, we're done. We were doing just some debriefing on this last map. We lost 3-1. The games are done. And we got destroyed this time. Which is a shame. Would have been nice to play the last match and deciding match as well. I thought that we were in a good spot since Ruben was able to clean the landing. Our plan was basically me go fast, get a longboat. Villes to go to water in feudal, Max to land, and Ruben to go fast castle knights to clean their landing. So I think they did 2-player landing with Lix and Vivi. I was not following too much of what was happening, but I think that was what they did. So we dealt with the landing pretty nicely actually. Villes lost a few wins, not too much. Ruben didn't lose anything, he went fast castle and he cleaned everything from our land. And also I had to wall a little bit, but didn't lose any wills. Or maybe I lost a few wills on the gold in the end. Then I also, because Paladin went straight to feudal fire galleys. So there was nobody to fight with him. So he came to me straight away. I had to run with the fish, I lost a lot of fish as well. Yo went for the fast castle longboat, so there was no pressure on the fish of Yo. So he has the better boom, and he really outboomed me hard in this game. For that reason, I had to run with the fish. And then we cleaned everything here. I think Max did a lot of damage on the land, but got cleaned in the end. By who? I don't know. And this small path here and this canal is kind of funny, really funny, kind of funny map generation for the Team Islands. So it was looking good. Villes had a really strong push here, we were doing fine on the water, our land was clean, but then Paladin got this castle up just barely, like we almost got all the wheels, but he transported more since it's so narrow, the canal. And with the boom that he did, he was full slinging Paladin, Vivi and Lix. Villes had a great push here, but with against 2 he got pushed away, and we did kind of half-assed attempt to clean this push here. I thought that with the traps we can do it, but he got the sling and got a lot of army, and we were not sure who would handle that. I thought that with the skirms and the traps we can do it, but with the sling he was able to get a really strong army. And when they got this many castles, it's kind of too late already. I tried to fight in the water as well, even though the water fight in itself doesn't do much, like this is not such an important area. I guess you can't just give it up. But me fighting here didn't really achieve anything. And also what really pissed me off here was that when I was sending the ships for the patrol, like half of them would go and park and stop moving.
at the back and then the half would go and die. Like, that happened all the time. That was so... so irritating. Not that it would change the game, but that's really pissed me off. So our problem was not at realizing the threat of this landing, and this landing really killed us. We should maybe fortify this position, Ruben go like fight full time. Like Ruben should fight full time. I'm fighting water, that's fine. Villas is landing, that's fine. We have a water control on this side for now. So Ruben and Max should focus on this landing, but Max got really snowboard away from here. So with the good sling, and they were able to push the position, and he has really strong arm. Genois and Hazar is really strong arm. We should have trapped the first gazelle as soon as possible. Yeah, but the problem was that Paladin was also faster to imp than I was. 30 minute. No, I was faster. Yo, 26, that's really fast. We last did really good job as well. Fast up and did a lot. But by the time the castle was got up here, I didn't have a castle yet myself. So it came late. I started to get traps when he was pushing this side already. So maybe actually I should have went heavily on the stone way faster and get the castle here to trap the first castle. Then I think we can hold it and we are in a good spot. But I wasn't expecting this to get out of control so fast. I thought that with the ships that I get, we can get control of this middle and then shoot down the landing. And killing the castle of Villas was so close, actually. But the longboats took down the guard tower and the Mangonans, and then I think he transported more Villas since it was so close. So that was kind of ridiculous. GG's, I'm off to hit up the sauna. Enjoy, I wish I got to sauna as well. Was Japanese a good pick? Yeah, well, Japanese is a good pick. Nothing wrong with our Zeus. So they took Berbers instead of Japanese. Like, Japanese land play is really strong. Berbers in late imp, they become better, I would say. Cheap Hazar spam and fast ships are really good. Also, Japanese can fortify the land with the Yasama Tower, so that is something as well. Can be super strong. Do you not alt-click the Wilson building? What do you mean alt-click? I don't understand. I might have been misclicking a lot. I had to manage a lot of stuff, so it was really messy, actually. I had to manage the eco, I had to fight against fire ships, fight here, try to raid, try to boom, so... that demanded a lot, so could have misclicked a lot. All of my eco was not so good. Yeah, Yo really did a massive boom. They started trading really well as well. Or actually Max and Villes and Ruben, we are the trade kings, but we don't have map control. We really blew the game with the landing defense against Paladin. But he got a decent sling. And Lix and Vivi got sling as well. So Yo with the free boom was able to do a lot of stuff. And the yellow galleys coming to me in the early feudal was a pain. What's my uptime after this? 15. Yeah, uptime was not bad. Same feudal.
always entertain games against China. Hopefully the sponsor will sponsor another so much. More than another so much, I would love for a big team game tournament to happen. So instead of all of these so matches, a decent size or big tournament, 4v4, would be amazing actually. And but the performance, as you say, it's not good enough. It's not good enough at all. It is so embarrassing, the performance the game has right now. Like, every game started lagging really early. And the way my navy was behaving, half going back and half going front, was such a mess. Yeah, it should be fixed for sure. It is a mess. So. And that's that. Lost 3-1. That's too bad. Too bad, really. I think our strat was better in the game. We were thinking about the double feudal landing, so two players landing in feudal. But then we thought that if one player goes fast castle and knights, with just the knights he can clean all the feudal pressure, or should be able to. And that's what happened. But this area was the winning play, so well done by Paladin and Yo to recognize that and go for the kill. And let's go back